Terve Risto. Hei. Oli kiva saada sut tänne vieraaksi. Kiitos kutsusta. Lähdetään tämmöisellä peruskartoituksella liikkeelle, eli kysellään vähän, että minkälainen tausta sulla on ja missä sä oot käynyt syntymässä? Synnyn Kotkassa, Kotkan keskussairaalassa vuonna 1979. Mä synnyin nuorimmaksi lapseksi. Mulla on kaksi isoveljeä ja sitten mun isä oli merikapteeni. Mun äiti oli sairaanhoitaja. Ja meidän perheessä ei kukaan sillä lailla soittanut mitään instrumenttia, mutta on ollut silleen musikaalinen perhe, että meillä on aina kuunneltu tosi paljon musaa. Isä toi laivolta ja matkoiltaan niin paljon vinyyleitä ja erityylisiä vinyyleitä. Mm-hmm. Kaikkea lattarimusaa ja kaikkea 60-luvun musaa ja semmoista, että niinku saanut sieltä niinku ihan pienestä iästä lähtien semmoisen ihan niinku hyvän sellaisen pohjan, niinku niin, semmoisen niin, juuren kyllä, tollaiselle niinku musaa. Tai missä vaiheessa sulla niinku tavallaan syttyi mielenkiinto tähän musiikkiin ylipäänsä? Että muistatko jotain tämmöisiä ensimmäisiä tajuamisia, että nyt mikä tää on? Tai? Mä muistan todella selkeästi, mutta mä en ikävä kyllä en osaa niinku ihan tarkkaan ajoittaa, mutta mä väitän, että se on ollut, minä vuonna on tullut Mister-yhtyeen Kyrie-kappale. 85-86. Siitä luokkaa mä luulen, joo, ei ole. Tarkkaa tietoa. Oli semmoinen tilanne, että oli ehkä Hittimittari oli se ohjelma. Ja siinä tuli se musiikkivideo. Ja mä muistan, että mä katoin sitä. Ja sit mä näin, että siinä oli niinku standeja, siinä oli rumpuja. Ja se on edelleen tosi hieno biisi. Mut sen jälkeen mä muistan ihan selvästi, että mä olin niinku koukussa. Okei. Okay. Joo. Ja sit sen jälkeen tuli sitten... No se on ollut varmaan 86, tuli David Lee Rothin ensimmäinen soololevy Edelman Smile, jossa Greg Bissonette soittaa. Enkä mä nyt tiennyt mistään niin rumpujen soitosta mitään, mutta mä kuuntelin sitä ja mä olin vielä enemmän koukussa. Okei. Okay. Ja sitten jostain syystä, sit kun sitä musaa tuli koko ajan ja sit kun ei ollut mitään, niin kuin ei ollut luonnollisestikaan mitään internettiä tai YouTubea, niin sit oli varas, niin kuin, että jos me oltiin isän laivalla, niin siellä näkyi sitten tämmöiset Super Channelit ja Sky Channelit, ja sieltä sitten äänitettiin musiikkivideoita, ja siellä näki, miten niitä rumpuja soitetaan, ja sitten kun mä olin niin koukussa siihen, niin sitten mä näin, ja sitten mä jotenkin omaksuin sen tavallaan ehkä sen koordinaation, ja sitten mä niinku ymmärsin, että mitä tää käsi tekee, mitä toi käsi tekee, mitä tää tekee. Ja sitten mä sain jostain kapulat, varmaan just niinku 6-7-vuotiaana, okay. Ja sitten mä rupesin soittaa semmoista niinku ilmarumpuja. Jaha. Niin kuin kaikkeen musaa, mitä kuuluu. Just. Mulla oli ihan tosi lyhyt ja ei yhtään intohimoinen pianoharrastus siinä 7-vuotiaana, joka kesti vuoden. Ja se päättyi siihen, että mun pianoopettaja sanoi, että ehkä hänet voisi ohjata rumputunneille, kun se selkeästi kiinnosti mua enemmän kuin se piano. Kyllä. Mutta joo, tämmönen niin kuin, tosi lujaa mentiin niin kuin sit heti. Aivan. Ja missä vaiheessa sulla niin kuin rupesi sitten hahmottua, että sä rupesit niinku soittaa rumpuja, että oliko se niinku heti silloin? Ei vielä silloin. Mä menin 9-vuotiaana rumputunneille semmoiseen niinku Kotkan työväenopistoon, just Tuomas Tainion tunneille. Mulla ei ollut vielä rumpuja silloin, mutta siellä mä sitten kituutin sen pari vuotta. Mä sain 11-vuotiaana oman setin ja sitten siitä, no, mä nyt, mulle vuosiluvut on tosi tärkeitä, mä yritän niinku, mutta siitä 2 vuotta eteenpäin mä pyrin Kotkan musiikkiopistoon ja sitten mä pääsin sinne. Ja siellä mä olin 1-2 vuotta vähän silleen, että no en mä tiedä. Silleen enemmän tai vähemmän tosissaan, mutta sitten siinä 15-vuotiaana mä ymmärsin, että niitä läksyjä pitää treenata ja että voi kehittyä. Aivan. Niin sitten mä aloitin niinku silleen treenaa. Sitten rupesit niinku vähän enempi tosissaan. Niin, mulla oli valtavan hieno opettaja Pertti Burman. Aha. Kotkan musiikkiopistossa oli ihan sikatärkeä tyyppi. Okay. Osasi vetää oikeasti langoista ja näki, mikä musa kiinnostaa. Niin just, että... Saanko mä sanoa vielä, koska mä haluan name droppailla näitä tärkeitä tyyppejä. Sitten oli, mä menin työväenopiston tämmöiseen bändikouluun. Mä olin 14 ja siellä oli semmoinen opettaja kuin Stefan Gartz ja Harri Setälä. Oli tämmöisiä bändimaikkoja ja ne oli ihan järjettömän tärkeitä myös.
Okay. Ne soitatti meille kaikkea CCR ja vitsi Tom Pettyä ja tuommoista musaa. Ja sitten siellä puhuttiin estetiikasta ja sitten sai sit bändisoittokokemusta. Ne pisti meidät keikoille. Me saatiin niinku opettiin roudaamaan ja niinku kasaa kamat ja näin. Okay, kaikkea tuollaista niinku kokemusta, mitkä on sitten taas niinku ihan tosi tosi tärkeitä ollut sitten. Sitten kun päätyi vakavammin tähän niinku tälle alalle, niin sitten ei ollut silleen sormisuussa, että mitä helvetissä nämä kammat pitää laittaa. Ja oliko tota niin, missä vaiheessa sitten tuli niin kuin ensimmäinen tämmöinen oikea bändi tavallaan, en nyt puhu mitään, mikä olisi tehnyt jotain isoa tota läpimurtoa, mutta niin kuin tavallaan tämmöiset ekat oikeat bändit, mikä tuntui, että... Jos puhutaanko me nyt siitä, että olisi saanut rahaa keikoista? No niin, just näin. Mä oon ollut varmaan 16-vuotias. Me aloitettiin mun hyvien ystävien kanssa, jotka sieltä bändikoulusta sitten just löytyi. Niin me pistettiin pystyyn semmoinen tanssibändi. Sitten sen meidän oman bändin, mikä me tehtiin niinku omiin biisein, niin sitten sillä tanssibändillä me ruvettiin sitten soittaa kaikki häitä Kotkassa. Ja sitten tota, tämä sama bändi sai sitten kiinnityksen muutama vuosi myöhemmin sitten, tai itse asiassa muutama vuosi myöhemmin me kiinnitettiin Milana Misicin taustabändiksi. Mä olin siinä vaiheessa päässyt jo sitten Okeliin. Opiskelemaan, mutta just, niin kuin 96 vuodesta mä oon niin kuin, mutta se oli niitä keikkoja kuitenkin aika paljon silloin. Okay. Ja hauskaa, että siinä vuonna, kun se Milanan levy tuli ja niitä keikkoja tehtiin, niin mä olin just päässyt Ogeliin ja mun ensimmäinen opettaja Seppo Suhonen soitti sillä levyllä. Okay. Niin sitten tota. Just. Ja tässä tuleekin justiis, että tämä jatkumo näin luontevasti, niin tota, sitten kun sä menit sinne Ogeliin, niin mitäs, kerros vähän siitäkin, mitä siellä sitten tapahtui ja ketä sua opetti? Seppo Suhonen ja Juha Tanninen oli mun ekat maikat sen ekan vuoden, ja sitten sit tuli Leevi Leppänen ja Miri Miettinen, jotka oli sitten mun koko sen loppuajan. Just näin. Suhosen Seppo on mainittu niin kuin useasti niin kuin näissä haastatteluissa, eli hän on vaikuttanut aika moneen kaveriin. Joo. Kyllä, että tuota, niin, täytyy varmaan jostain kaivaa Seppo yhteystiedot. No ei me kauaa, kun sulla on kaksi lähdettä. Niin. Ei sanota katsojille, että Jari Salminen on tässä. Joo, ei puhuta joka siitä. Myös oli Ogelissa. Hyvä Jari. Joo. No tota, sitten kun mentiin Ogeliin, no siellä se alkoi vähän tosissaan, enempi tosissaan se, niin kuin se harjoittelukin ja tällainen näin. Ja varmaan rupesi tulee keikkojakin enemmän sitten, kun pääsi niin kuin ammattipiireihin tavallaan tutustumaan. Niin kerro vähän siitä, minkälaista oli sitten muutto Helsinkiin. Ja... Saanko mä taas pakittaa vähän? Saat toinen pakittaa. Tärkeä juttu, mikä oli, mä pääsin vuonna 1999, mä hain tuonne puolustusvoimien varusmiessoittokuntaan ja pääsin sinne. Ja siellä mä tapasin sitten... me oltiin samassa tuvassa Risto Niinikosken kanssa ja sitten semmoinen mahtava saksofonisti Viljami Suvanne. Ja tota, sitten samaan aikaan oli myös Teijo Jämsä. Sitten oli Teemu Eronen. Nykyisin mahtava äänittäjä Mikko Raita. Ja... ai kauhea. Unohan. Mut anyway, nähdä samanikäisiä tyyppejä, vaikka Teijo Jämsä ja Teemu Eronen oli niin kuin valovuosia mua edellä. Okay. Teemu oli jo niin kuin Siviksen nuoriso-osastolla käynyt, se oli ihan järjettömän hieno tommonen big band rupali ja niin kuin tommonen jazz-hahmo. Ja sitten Teijo oli silloin aika silleen jazz-painotteinen, mutta Teijollakin oli niin kuin vahva semmonen... No se oli, ne oli molemmat niin helvetin hyviä, että mä olin siis ihan pulassa, että ei vittu, että en mä niin kuin ikinä pääse tähän. Ja siellä se niinku kristallisoitui vielä enemmän, että on pakko treenata, mutta sitten kun näki, mitä ne treenaa ja mitä ne on treenannut, niin sitten, ja mitä musaa ne kuuntelee, kun mä en ollut esimerkiksi ikinä kuunnellut, vaikka aikaisemmin mä en ollut kuunnellut varmaan tahtiakaan James Brownia, ja sitten siellä sai semmoisen, että okei, tota olisi hyvä kuunnella, ja sitten just sitten niinku kuuntelee, vaihtelee niitä, mitä musaa kuunnellaan ja näin, niin sitten kun mä pääsin sinne Ogeliin sitten, niin sitten Teijo oli jo siellä ja sitten tota, nyt pitääkin kysyä, mikä se kysymys oli? Että mitä siellä Ogelissa tapahtui? Niin, eli sitten kun sä muutit Helsinkiin ja tuota, niin pääsit sinne Ogeliin ja pääsit vähän niin kuin piireihin, niin tästä vaan, millaista se oli silloin. Ja tuota, niin, tietenkin kiinnostaa myös jatkokysymyksenä siihen sitten, että minkälaista se harjoittelu oli, että mitä harjoiteltiin? Joo.
No, siis kun mä pääsin sinne Ogelin, niin sitten oli se Milanan keikat sillä lailla päällä siinä niin samanaikaisen koulun kanssa. Mä vähän kriiseilin sit siinä, että mä en ehkä nyt halua käyttää tätä kallisarvoista niin opiskeluaikaa pyörimällä keikoilla. Mä jättäydyin sitten Milanan touhusta sit pois. Ja sitten, kun mä jättäydyin siitä pois, niin viikko sen jälkeen mulle sitten soitettiin, että on tämmöinen bändi kuin Kwan, joka oli silloin vuosituhannen alussa semmoinen niin nousemassa semmoinen uusi bändi. Just. Ja sitten mä menin siihen mukaan ja se antoi valtavan hienoa kokemusta taas, että pääsi tekemään levyjä ja tehtiin hirveästi keikkoja. Mutta siitä treenaamisesta, niin mä treenasin joskus aika laiskasti, joskus tosi tunnollisesti niitä läksyjä, mitä opettajat antoi. Kerros nyt vähän tarkemmin siitä, että minkälaisia läksyjä ne oli sitten. Oliko joku tietty kirja esimerkiksi, minkä soitit kannesta kanteen ja mitä, mitä pidät tärkeänä niin kuin esimerkiksi nyt vieläkin? Vanha kunnon Syncopation. Tässä pitäisi olla semmoinen upload-nappi, että painetaan. Tapotella, mutta siis Syncopationia soitettiin. Luonnollisesti sitten me soitettiin New Breedia, sitten me soitettiin Nardia. Mitä me soitettiin, Jari? Noit kolme mä muistan, niiden kaikkien sovelluksien kanssa. Niin just. Tanninen yritti tosi niin kuin kunnioittavan pitkäpiimaisesti tutustuttaa mua tuommoiseen lattarimusaan, mutta sitten todettiin, että ehkä se nyt ei ihan sit oo sitä mun nicheetä sillä kyllä, lailla. Kyllä. Heidän kunniakseen pakko antaa propsit jätkille, että ne näki, että toi on vähän sama kuin puhuisi silleen sipsipussille nyt näistä tämmöisistä tyyleistä. Että sitten mä rakastan soittaa tuommoista pop- ja rock-musaa ja sitten ne niinku, he sitten antoivat siihen hyviä eväitä. Kaikki siis settibalanssista puhuttiin paljon. Sen koulun tärkein anti ehdottomasti oli se, että siellä pyöri muita ikäisiä muusikoita. Niin, ja sai edelleen rakkaita ystäviä. Niinpä. Oliko tässä Kwanissa esimerkiksi, niin oliko siellä myös Ogelin oppilaita silloin? Ei. Ne oli kaikki jostain muista. Siinä bändissä soitti perkussioita ja pianoa semmoinen Tim Ferchenin poika. Niin Tatu oli silloin tuolla Sibelius Akatemian klassisella puolella. Okay. Kerro vähän, että mitkä on sun esikuvia? Mitä rumpaleita sä oot dikkaillut? Kerroppas. Ensimmäinen esikuva, kenet mä nyt muistan. Tää on taas aika tämmönen käytetty, mutta Ringo Starr oli ihan ehdottomasti. Ja on edelleen. Sitten mä yritän taas tämmöstä aikajanatusta tässä, että semmosia, ketkä mä muistan, että on tehnyt niin kuin isoja. Stuart Copeland, John Bonham, Keith Moon, Roger Taylor, Queenin Roger Taylor, siis. Dave Grohl, Anssi Nykänen, Harri Alakojola, Keimo Hirvonen, Leevi Leppänen, Miri Miettinen, Rami Eskelinen, Antti Lehtinen, Teijo Jämsä, Teemu Eronen, Risto Niinikoski, Tero Sundell. Loputon lista. Siis joo, tosi moni, mutta mut sanotaan, että merkittävimmät. Merkittävimmät. Tälleen niin kun, jos mä mietin itseäni 10 vuotta sitten, niin kun mä aloin niin kun todella pahasti larppaa tuommoista Abe Laboriel juniorin niin kuin sitä, että miten se soittaa niitä biisejä, missä se, mitkä on niin kuin Ringon tekemiä rumpuarreja, tai sen, niin kuin, että mitä Ringo on soittanut, niin miten tämä tyyppi tekee tämän tyypin tekemät rumpuosuudet itse. Niin kuin, että ne, niin, en mä tiedä, siis se oli vaan niin kuin, mä menin siihen tosi päätä pahkaa ja mä oon edelleen niin kuin sitä mieltä, että se on niin kuin ehkä isoin semmoinen esikuva mulle on ollut tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Just. Se onkin hieno soittaja. Mä dikkaan kanssa sitä tosi paljon. Ja hienoja rumpuraitoja. Muun muassa Steve Lukatterin yhdellä soolo-albumilla soittaa kaikki rumpuraidat. Ja se on ihan paras levy, mitä Lukatter on koskaan soolo-urallaan tehnyt mun mielestä.
Ja muun muassa Hansonin levyllä soittaa Abe Laborelli junior muutamat. On se soittanut vaikka ja missä. Niin, kyllä. Ja on kyllä niin maukkaan kuulosta groovea, että huhhuh. No joo, no Abe on hyvä. Se on hyvä valinta. Joo. Siitä mä dikkaan itsekin tosi paljon tosiaan. Tota niin, no sitten jos tosiaan mietitään, vähän sivusitkin tuossa kyllä sitä jo, mutta vähän mennään syvemmälle siihen, että jos nyt ajatellaan sitä Aben soittoa, niin onko sä esimerkiksi omaan soittoon saanut sieltä jotakin sellaista, mitä sä niinku ehkä joko tietoisesti tai ei niin tietoisesti, niinku, jota oot huomannut, että olis tullut sieltä esikuvasta? Joo, varmasti tullut. Annon ihan. Osaatko jotakin niinku hahmottaa, että mitä esimerkiksi juttuja? Anteeksi, puhuin päälle, mutta siis semmoisia niin kuin musikaalisia ratkaisuja, ihan se, että miten luodaan jännitteitä, että missä kohtaa, esimerkiksi miten se ratkaisee, missä kohtaa se lyö vaikka peltiin, tai soundeja, niin kuin soundivaihtoehtoja. Jotain fillejä, ihan suoraan pöllitty sieltä. Ja niin kuin, mua kiehtoo se, että se vetää niin isokokoisilla rummuilla niitä biisejä. Se tekee jo heti semmoisen, että okei, tämä tyyppi tietää, mitä se tekee. Aivan. Joo. Se on muuten jännä kanssa. Taitaa olla 2/6 bassari, vai onko vielä isompi? Ainakin 2/6. Joo, taitaa olla 2/6, joo. Toinen viime vuosina tosi suuresti, tai ei viime vuosina, vaan siis Steve Jordan on ollut myös semmoinen, jota niin kuin mä oon silleen ahminut ihan, niin kuin, ihan surutta ja pöllinyt sieltä kaikki, mitä se on tehnyt. Ja Aaron Sterling on kanssa ollut semmoinen tuolta ulkomailta. Per Lindvall on ollut mulle semmoinen, niin kuin, mulla ei edes ehkä ole semmoista porkaro-innostumista oikein ollut. Totta kai on ollut, mutta mä oon enemmän intoillut siitä, mitä se on tehnyt vaikka Steely Danin levyillä. Niin ne on mulle jotenkin, se musa puhuttelee mua enemmän, se Steely Danin musa, kuin sitten ehkä Toto. En sitä toki väheksy, mutta näin. mutta siis Per Lindvall on kanssa semmoinen, että se on... Per Lindvall, se on mielenkiintoinen rumpali kanssa. Joo. Voi hitsi, mä oon aina ihmetellyt sitä sen asettelua, miten se soittaa. Ruotsi-asettelu, johon myös Jari Salminen on. Joo. Se on, mä joskus koitin sitä ja mä ymmärrän sen kyllä sen ratkaisun, mutta mä en näillä ranteilla kyllä uskalla ihan auttaa tota. Mutta se on jännä. Me puhuttiin aiemmin tuossa yhdestä toisestakin tämmöisestä rumpalista, jota mä oon kovasti tässä viime aikoina hehkutellut, eli Brian Bladeista. Näissä on sellainen yhteinen piirre mun mielestä näissä kahdessa soittajassa, vaikka ne on hyvin erilaisia. Mutta se semmoinen tavallaan, että se näyttää vähän siltä, että mitähän tuosta oikein tulee. Mutta ne on aina niin kuin tietoisesti niin paikallaan ja oikeassa kohdassa kaikki iskut, asiat, mitä sieltä tulee. Just näin. Ja ne kuulostaa ihan älyttömän hyvälle. Se on merkillinen juttu kyllä, niin, että miten se Per Lindvallikin, niin se kuulostaa aina hyvälle. Niin, no, juuri näin. Sitten on semmoinen hieno hahmo Ruotsista tulee, jonka mä löysin jonkun mun tommosen pitkällisen Per Lindvall etsinä. Siis YouTubesta katsoin jotain Lindvallin videoita ja sieltä tuli semmoinen kuin Frank Nilsson. Frank Frallan Nilsson on hänen nimi. Okay. Aika fuusiopäissään vetää, mutta niinku ihan törkeen hienosti. Sitten samaa niinku soundia, semmoista, musta ruotsalaisissa rumpaleissa on tosi hieno, sama kuin brittirumpaleissa. On jostain syystä musta niinku sellaista, että se niinku kyllä tietää, että mistä nämä tulee nämä jätket. Musta briteillä on hienoa semmoista hienostunutta niinku pidättyväisyyttä siinä soitossa. Ja sitten ruotsalaisilla on ihan oma se paikka, mihin se backbeat niinku napsahtaa. Ja se on Lindvallilla ja se sama on sillä Frank Nilssonilla ja se sama on sillä, kuka soitti pitkään siis Lundgrenin bändissä. En mä muista. joka soitti myös Lisa Nilssonin bändissä. Okay. Mutta siis semmosia tunnistettavia karakterimäisiä niinku juttuja. Niin. Joo. Joo, siis näissähän kaikissa tulee se tietty niinku tunnusomainen leima näiden kaikkien, mitä tässä edellä mainittiin, nämä soittajat, niin kuin Steve Jordan, niin sellaisessa poikkeuksessa, niin kyllä... Kyllä sen tuntee. Sama se on Anssil, kun kuulee tahdin sitä, kyllä, niin se tietää saman tien, että kuka sen on. Se on jännä, ja se on aika tärkeä, että on se tavallaan se semmoinen oma soundi, ja jos se löytyy, kaikillehan sitä ei välttämättä edes löydy, mutta monesti oli hyville soittajille se aina löytyy.
teille hyville soittajille. No kiitos, kiitos. Mutta siis tässäkin pitää vielä sit niinku painottaa, tai mä haluan painottaa sitä mun se Pertti Burman siellä musaopistossa, kun mulla oli kans aika vakava semmonen kolajuutavaihe. Mulla oli Räkki ja mulla oli Splashit ja sit mulla oli China tuolla ja sit mä vähän koitin tällaista niinku traditional grippiä. Joo. Ja tota, sit mä siellä sit intoilin siellä tunnelaina, että vitsi, että tässä on tämmönen niinku fraasi, että miten tää menee, ja sit me katsottiin niitä fraaseja. Mut sit se mun sit opettaja sanoi, että se on hyvä, että sä katot näitä, mut tee niistä omia ja kuulosta itseltäsi, että se on se kaikista tärkein. Ja sit mä ajattelin, että okei, että tässä on, että tiettyyn pisteeseen asti on hyvä imitoida, mutta tota, ei kuitenkaan voi olla joku toinen ihminen, ei, eikä ei, voi soittaa niin kuin toinen. Niin se oli mutta semmoinen. Ehkä se tästä kaikesta, mitä imee, niin tulee se oma soundi sitten. Mm. Kyllä. Eli siitä hyvää tota, niin dataa tulee nyt kaikille nuorille soittajille, niin kuunnelkaa muita rumpaleita, oppikaa. Mm. Mm. Juuri näin. Eli missä vaiheessa sulla rupesi hahmottumaan, että sä rupeat tätä tekemään työksi? Oliko se silloin Ogelin aikoina jo vai? Ei, kun oli jo ennen. Ennen sitä? Joo. Sä olisit päättänyt? Mä olin päättänyt, joo. Tai en mä tiedä, oliko mä päättänyt, mutta en mä koskaan ajatellut, että mulla olisi mitään toista vaihtoehtoa. Ihan pähkähullua. Mutta tota, semmoinen romanttinen kuva mulla oli sit, niin kuin ihan tosi nuoresta. Että tää on, mä olin niin innoissani. Mä oon puhunut tästä jossain ennenkin, kun noi mahtavat Tuomas Rauhala ja Jaska Lukkarinen pitää sitä Helsinki Drum Academia, niin me oltiin siellä Niinikosken kanssa semmoisessa haastattelussa. Niin puhuin siellä tästä samasta, että minkä vaikutuksen teki ihan yksittäinen toi Freddie Mercuryn muistokonsertti, oli siis käänteen tekevä. Okay. Et sit kun sai niin kuin oikeeseen siihen herkkään teini-ikään, sai semmosia hetkiä, että ei voi olla totta, että toi on ihan mieletöntä. Toi musa on ihan tajutonta ja miten noi voi soittaa noin hyvin, niin ei mulla käynyt mielessäkään, että mä jotenkin menisin tekemään jotain muuta. Niin. Että mä halusin, mä olin niin päättänyt sitten silleen. Okay.